Hirvi. Juomatestissä täällä on Vanner, 100% multivitamiin. Tässä on useampaa hedelmää tässä. Valkkathammas ensin vähän. Noin, ja sitten auki. Vähän tommonen kusmainen tuoksu. No, kokeilhanpas, miltä maistuu. Banaania tuota ainakin tulee. Tässä on ehkä vähän liikaa eri hedelmiä. Tässä tuota, ei meinaa makuja erottaa. Joo. Olisi muutama hedelmä vähemmän tässä, niin varmaan olisi parempi ollut. No ei tämäkään paha ole, en minä sillä, mutta niin, no, annethan tuolle arvosanaksi vaikka 2,5/5. Noin, mukavat päivät, se on morjes.